Hei ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden nukkevideon pariin. Mun edellisestä videosta on reilusti yli puoli vuotta aikaa ja se ei ollut edes nukkeaiheinen, joten tänään me palataan takaisin aiheeseen. Muistatteko sen trendin, jossa ihmiset maalasivat pelikortteja? Kyllä, niin minäkin. Mä oon maalannut 1,5 pakkaa pelikortteja, eli siinä on sitten yli 50 maalattua korttia. Ja jo silloin mä ajattelin, että mä haluan maalata myös mun kaikki nuket niihin kortteihin. Mutta koska mä olin tosiaan maalannut sen yli 50 korttia jo siinä vaiheessa, niin mun innostus korttien maalaamiseen ei ollut enää sillä tasolla, että mä olisin halunnut maalata nukkejani enää. Mutta nyt mun innostus on palannut ja nyt me päästään maalaamaan mun nuket, mun omat hahmot kortteihin. Ja sitä varten mä olen ostanut jättikokoisia pelikortteja. Tässä on normaalikokoinen pelikortti ja tässä on jättikokoiset. Mä haluan siis maalata mun kaikki nuket näihin pelikortteihin. Joten pidemmittä puheitta aloitetaan sillä, että haetaan mun kaikki nuket tähän ja valitaan kortit niille. Mä oon jo pikkusen suunnitellut, että mitkä kortit mä haluun nukeille. En nyt siis ihan kokonaan, mutta pikkusen, että niillä on jotain tekemistä sen nuken hahmon kanssa. Esimerkiksi Emikolle mä haluisin Hertta ykkösen tai Hertta S:n, koska Emiko on periaatteessa mun ensimmäinen nukki nyt sitten ja Emiko on mun lemppari hahmo mun kaikista nukeista, joten mä haluan Emikolle tämän. Ja sitten Felicialle mä haluisin ehkä tämän, koska Felicia ja Emiko ovat siskoksia, niin mä ajattelin, että niillä olisi hyvä olla tämmönen yhteys myös korteissa. No niin, aloitetaanpa Emikosta. Mä oon tästä vähän luonnostellut mun nukkeja ja nää on tosi nopeita kuten näkyy. Ei tästä varmaan saa kukaan muu selvää kuin minä. Mut se auttaa mua kumminkin hahmottamaan sit niiden nukkeen asennot näissä korteissa. Kolmas kerta toden sanoo, tää on mun mielestä ihan hyvä nyt, hyvässä kohdassa ja hyvän kokoinen. Ja sit voitais laittaa vähän gessoa tähän ja mä ajattelin, että mä varmaan gessoon nää kaikki itse asiassa ennen kuin mä luonnostelen noin nuket tohon, koska joissain näissä on tosi iso kuva. Tässä Emiko-kortissa oli toki tää yksi sydän vaan, mutta mä meinaan, että mä nyt tässä näin kaikki gessoon samaan aikaan. Ja sit vaan aloitetaan maalaus. Mä nyt oon ihan varma, että haluuks mä tehdä tähän niinku paksut reunat vai haluuks mä tehdä tähän ihan kokonaan eri värisen tausta vai mitä mä haluun tällä tehdä. Musta tuntuu, että mä ehkä meen sit reunoilla,
koska musta tuntuu, että mä en pysty tekemään tähän enää taustaa. En tiedä, katsotaan. Musta tuntuu, että mä ehkä teen sit vaan tummat reunat ja mä käytän nyt sitten melko samanlaista väriä mitä tähän muuhunkin, eli Emikolla nyt sit käytetään tumman violettia. No niin, sitten luonnostellaan Felicia. Musta tuntuu, että mä unohdin tehdä tähän ne mustat rajat eka. Tehdäänpä ne eka, nyt kun muistin. No niin, no nyt voidaan aloittaa sit kunnolla tää maalaus. Joo, mä meinasin, että mä teen Felicialle sitten kultaiset reunukset, kun mä tein Emikolle violetit, niin Felicialle kultaiset sitten. Mä en nyt tiedä, onks mä hirveen fani tälle kultaiselle reunukselle, mutta se saa nyt olla, koska mä en oo maalaamassa sitä uudestaan. Next! Mulla loppui mun kamerasta akku ja sen aikaa kun mä olin lataamassa sitä, niin mä luonnostelin pari hahmoa tästä. Mutta tässä on nyt sit Susie ja nyt voidaan alkaa maalaamaan. Mulla on tässä nyt myös jo Daria luonnosteltuna ja mä aloin miettiä, että pystyisinkö mä tekemään paremmin noi rajat kynällä, joten mulla on tässä tämmönen maalikynä, niin kokeillaan tätä. Ja sit maalataan. Mä tiedän, toinen käsi näyttää vähän hassulta, mutta mä korjaan sen tässä maalauksen aikana.
No niin, ja Kiralle tulee siniset reunukset. Jos mietittiin, että miksei pinkit, miksi siniset, niin ihan vaan sen takia, koska Kiralla on sininen luomiväri, niin mä ajattelin, että se voisi vähän matchata sitten. Okei, Mivia on nyt tässä viimeinen, jonka mä oon luonnostellut ilman, että mä oon videokuvannut sen, mut musta tuntuu, että mä varmaan noi loputkin sit luonnostelen ilman, että mä videokuvaan. Mut nyt voidaan vahvistaa nämä rajat ja maalata. Ja Mivialle tulee nyt vihreät reunukset, koska mä haluan tehdä Danielalle siniset, että ne on sitten mätsäävät. Danielalle on itse asiassa saapumassa uudet silmät tällä hetkellä postista. Ne ei ole vielä saapunut, mutta musta tuntuu, että Daniela tulee olemaan sitten videon lopussa vähän erinäköinen. Joten mä toki maalaan Danielan tähän korttiin sit niillä uusilla silmillä. Te ootte varmaan siellä ruudun toisella puolella nyt silleen, että mitä sä teet? Tää on vihreätä, eiks Daniela ole siniset hiukset? Mutta siis silloin kun mä sain Danielan, niin mä halusin sille vihreän perukin ja mä luulin ostaneeni sille vihreän perukin, koska siis ton perukin värikoodi on joku mint green tai joku semmonen. Mutta rehellisesti sanottuna mullekin toi perukki näyttää vähän enemmän siniseltä kuin vihreältä, mutta mä oon niin tottunut siihen ajatukseen, että mä oon niinku miettinyt Danielalle vihreitä perukkia, että aina kun mä piirrän tai maalaan Danielan, niin mä teen sille vihreät hiukset. Ja en mä tiedä, I'm probably getting Delulu or something, mut siis mä aion maalata tai piirtää sille vihreät hiuksia niin kauan aikaa, että kaikki muutkin on sitä mieltä, että toi on vihreä toi perukki. Ja nytten Danielalle tulee tosiaan siniset, koska Mivialle tuli vihreät ja kuten mä sanoin, mä haluan niiden olevan vähän mätsäävät. Tehdäänpä Rei seuraavaksi. Ja no, mä en nyt tiedä kuinka moni kiinnitti huomiota, mutta Reillä ei itse asiassa ollut tossa videon alussa obitsua, mut hänelle just saapu obitsu. Ja itse asiassa Arilla ei myöskään ole obitsua tällä hetkellä, mutta se varmaan luultavasti saapuu tässä ennen kuin mä saan tämän videon valmiiksi, koska se on tulossa jo postissa. Mutta aika hyvä säkää, että mä sain noille molemmille ostettua obitsut tässä samaan aikaan, kun mä en halunnut ostaa uusia, niin piti vähän odottaa, että tuli vastaan ihmisiä, jotka myy obitsuja, koska musta tuntuu, että tosi monet ei myy obitsuja erikseen, mut joo, kävi tämmönen hyvä tuuri tässä, että sain molemmille ostettua nyt obitsut vihdoin ja viimein. Thank you.
Mä yritin Arille laittaa vähän tommosen ilmeen, että toi pää on tolleen vähän kallellaan ja Ari ois silleen, että are you serious? Silleen, ootko nyt ihan tosissas ilme? En mä tiedä, onnistuiko mä siinä niin hyvin, mutta no, ainakin yritin. Oktoberin vuoro. Jee! Noi kaikki pisamat, jotka mä tein tohon, niin ne vaan leviää. Wow, okay. Ja oktoberille tulee tietenkin punainen reunus. No niin, kaksi viimeistä. Tehdäänkö taas tämmönen pikakierros? Siinä kaikki ovat valmiita. Ja nyt sit pitäisi päättää vielä, että mitä näille taustoille tehdään. Koska vaikka mä maalasin nämä taustat valkoisella, niin joistain näistä silti näkyy vielä sitä edellistä kuvaa. Varsinkin näistä, missä oli näitä niin kuin kuningattaria tai kukkui tai näitä. Niin tästä näkyy aika selkeästi, että tässä taustalla on ollut jotain. Niin mä aloin miettiä, että mä ehkä kumminkin sitten haluan maalata sen taustan vielä jotenkin. Ja mä haluan tietenkin kirjoittaa näiden nukkien nimet näihin kortteihin. Ja mä aloin miettimään, että kirjoitanko mä vaan ne etunimet vai kokonimet. Koska siis, jos et tiennyt, mun nukeilla on kyllä kokonimet tai niinku etu- ja sukunimet. Mut mä en sit tiedä, että haluanko mä kirjoittaa niitä kokonaan vai kirjoitanko mä vaan niinku etunimen. No niin, nyt on kaikki maalattu näin. Ja mä haluan vielä tosiaan laittaa ne nimet tänne ylhäälle. Mut mä en oo kirjoittamassa niitä käsiin, koska mun käsiala on tosi huono. Joten mä tulostin kaikki nimet tällaiselle tarrapaperille. Ja mä vaan leikkaan nää tästä ja sitten
kiinnitän tohon noin. Ai niin, ja näissä jokerikorteissa niin mä tein silläin päin, että mä laitoin tän taustan tummalle ja sit nää reunukset on vaaleet. Kun sit taas näissä normikorteissa, niin niissä on toisinpäin, eli tää reunus on tumma ja tausta on vaalea. Mä vaan ajattelin, että kun jokerit on jokereja, niin mä ajattelin, että mä tein siihen jotain tämmöstä erilaista. Siinä ne ovat nyt kaikki valmiita. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään. Moi moi! Oh no. Tai... no. Oota, mikä tää kortti on niinku nimeltään oikeesti? Hertta... Ässä! No niin.